Ali, kuuntele, toi se on. Kiitos. Mitä sä halusit kertoa mulle? Hitto. Oot sä vielä vihainen? No, se tapa. Jolla lähdit, ette kovin hyvä vaikutelma. No, hei. Odota. Et edes sano hiuasteja. Esimerkiksi goodbye, arrivederci, näkemiin, adios. Älä nyt viitti. Mä olin joku 20 silloin. Mun pojat ollaan siinä jossain suhteellisen tyyppiä. No, mä olen nuori mies. Ja sinä jässä Tito rakastuvat. Ehkä se tekee myös Timiksi. Se on naimisissa. Siis mä erosin pari kuukautta sitten. Oli aika rankkaa. Ja en oo pystynyt ottaa vaan pois tätä sormusta vielä. Onko lapsi? Ei. Entäs sulla? On ihan sinkku. Sä näytät yhtä kauniita kuin 10 vuotta sitten. Kiitos. Oli tosi kiva nähdä sut tänään siellä kaupassa. Mä en oo unohtanut sua ikinä. Olavi. No? Tiedätkö? Sä oot ollut myös mun muistuissa. Niinkö? Joo. Muuten miten kivoja muistoja. Tää ei ole nyt hyvä idea. Hei, odota nyt Raija. Ethän sä nyt noin voi tästä lähteä. Hei. Kuulko? Hei. Raija. Miten niin? Sä teit sen 10 vuotta sitten. On tuhkallista nähdä sinun näin hyvä voimaisena. Sinulla näyttää menevän hyvä. Mulla on tapaaminen. Sinun taiteen lähteä. Siis okei. Mä oon hirveän hyvä tällaisissa asioissa, mutta onks tää nyt joku semmonen kulttuurillinen juttu? No siis mä en nyt ymmärrä, minkä takia pitää tehdä tämmöinen helvetin valo jostain yhden yön jutusta. Mä luulin, että meillä oli hauskaa. Anteeksi vain. Mutta mä en usko, että kukaan näistä blondeistakaan arvostaa miestä, joka häipii sängistä. Ihan kuin olisi vuorissa käynyt. Siis jos sä oot näin katkera, niin mä en tajua, minkä takia sä lähdit mun kanssa kahville. Yritit ymmärtää, Mitä? että minkälainen tyyppi sinä olet. Jos olisi tullut sinusta parempi mies kuin eräs homopoika. Mene nyt! Sä oot ihan sekaisin. Hullu. Raja. Oot sun kaikki hyvin? Kiitos Kalle, kun pidin huolta hänestä. Terve. Äiti, kuka tuo mies on? Ei ole kukaan. Toi ei ole kukaan. Mihin? Aja vaan.